Joulun viettomme alkaa jo toukokuussa. Sian tarina. Porsalla silloin on herkut suussa. Se lihoo, se kasvaa, se vahvistuu. Olipa kerran sika, joka ei ollut sen kummoisempi sika kuin sen karjuisä tai emakkoäitinsäkään. Hieman vähemmän sillä oli karvapeitettä suojanaan kuin veljellään ja siskoaan lyhyempi saparo. Siis siskon saparo oli pidempi. Se, missä se voitti kaikki muut, oli kyltymätön ruokahalu. Jatkuva halu mänttää. Se, että sika oli syntynyt juuri Mäntässä, on vain hauska yhteensattuma, jolla ei ole sen suurempaa merkitystä tarinan juonen kuljettajana. Nykyään sika asustaa Lätissä, Suomen Lapissa. Sian nimi on Se Sika. Se kuulan kalloon saa. Sika. Sen setä teurastaa. Sika. Ja setä verta juo. Sika. Se joulumiele... Nimensä tämä sika sai isännältään, joka muuten on kutsuman nimeltään Pukki. Kun isäntä huusi muorilleen, ho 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 ho, voihan ummehtunut suoli, menehän nuori muoriseni ruokkimaan se sika, vaikka tällä kuorimallani perunallani, joka on allani. Minä en sinun perunaasi koske, koska minun hipiäni on niin kipiänä, että koko kuontaloni koskee, vastasi muori. Talonsa he olivat yhdessä tuumin rakentaneet joskus 50-luvun puolessa välissä, kun koko Suomi oli vielä sekaisin ja tonttimat olivat halpoja. No niin, mutta takaisin päähenkilöömme, siihen sikaan. Lojuvaa karjua katsoin, kärsivin ilmein, vellovin vatsoin. Jouluna sikaa mä muista, en vain kinkkua vahtaan. Se sika eleli kuten aina eleli. Pisinpäivää karsinassa tirsoja veteli, aika epeli, muka kissanpäiviä vietteli ja pah, tai pitäisikö sanoa rö. Kerrankin, kun isännän lompakosta pakosta yksi seteli lenteli ja sen päältä se sika melkein asteli, seteliä hetken katseli, nuuhkaisi ja hetkessä hotkaisi. Rahan maku suussaan lättiinsä takaisin hoiperteli. Muori illalla isäntää soimasi, virkkuu koukku kädessä uhkasi. Sinäkö sen rahan mahaasi kernaasti kerman kerran hotkaisit? No kai sit, isäntä virkkoi ja lukkopesän katkennutta avainta tiirikoi. Muori heittää päättää isännän iäksi ulos yksikseen kylmään jättää. Yksin ulkona Pukki, maallaan nyyhkiä nyyhkytti. Kainalossaan tunsi jotain lämmintä ja märkää. Mitä kummaa, eihän tällä ole edes häntää. Se sika, mene tiehesi, minä en sinua tarvitse. Sika. Yhdessä kuolataan. Sika. Ja isi mielellään. Sika. On vesi kielellään. Kuitenkaan se sika ei hellittänyt, vaan halusi ystävystyä kernaasti uuden vanhan parhaan kaverinsa kanssa, olihan hän sen oma isäntänsä. Ja sitä paitsi heittänyt sievoisen summan maittavaa murkinaa. Siitä se olisi ikionnellinen ainiaan, niin kauan kun henki hänen lyhyttä töpösaparoaan vavahduttelisi. Se ei kuitenkaan arvannut, että muorilla oli suunnitelma sen päämenoksi, sillä joulu oli jo tulossa, siva yllättävän lähellä ja pöytä vailla silavan silavaa. Se sika sattui vain olemaan rumin yksilö, huomattavan ylipainoinen ja kaiken kukkuraksi sen kinkut, eli pakarat, hyvin kehittyneet ja veden kielelle houkuttelevat. Ihminen sokkona ryntää, kadulla adventtisohjoa kyntää. Joku ihmistä katsoo, kääntää pään, kun ihminen rypee läävässä. Muori oli siis päättänyt päättää sianpäivät, sillä näytti menevän aivan liian hyvin Pukin kanssa. He näyttivät jopa viihtyvänsä toistensa seurassa, mikä ei tietystikään sopinut muorille, joka oli ollut jo aivan liian kauan ilman isännän hellää kosketusta. Sika. Se kohta paistetaan. Sika. Sen perää maistetaan. Sika. On sähkö uunissa. Sika. On mutsi duunissa. Tuli päivä, jolloin sen sian sydän hajosi. Muori haki ukkonsa sisään ja samalla riisti sieltä sen parhaan ystävän.
Ei se tiennyt, mitä Muori ja Pukki juttelivat, mutta selvästi Pukki oli eri mieltä jostakin, ja ilmiselvästi Muori oli pienessä sievässä kellohamessa kello 7 illalla. Koska se ei ymmärtänyt, mitä he juttelivat, hän katsoi parhaaksi laittaa maaten ja odottaa seuraavan päivän noita maittavia murkinoita. Äiti on laittanut, kystä kyllä, sinappihuntu on sijalla yllä. Isoveli veistänsä terottaa ja luistansa porsaan Aamu hälveni, mutta kun se avasi silmänsä, paikka oli aivan eri, mihin hän oli nukahtanut. Kirkas valo sokaisi silmiä ja tilava lätti oli muuttunut ahtaaksi tummaksi laatikoksi, jonka yksi seinä oli lasinen. Lämmintä siellä kyllä oli, mutta huntu, joka oli sille puettu, oli tahmea, kuin jotain töhnää. Sinappia kenties? Se mietti ja aprikoi. Monroillakin oli tällaiset, mutta vain jaloissa. Steijapeiksikö he niitä kutsuvat, mutta miksi he ovat pukeneet minut yltäpäältä steijappeihin? Miksi? Ja äskeinen mukava lämpö on aivan liian kuuma. Ja mitä nuo ihmiset, tuntemattomat kasvot lasin toisella puolella kyttäävät, vahtaavat suorastaan, kuin odottaisivat minulta jotain. Ai, perkele kuuma, päästäkää minut pois! Isäntä ja emäntä yhteen äänen tokaisivat. Olipa hyvä. Joulua. syö. Sika. La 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 la. Sika. Tra la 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 la. Sika. Tra la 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 la. Sika. Tra la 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 la. Du ba da. Da ba di.